arvostelun pariin ja nyt lähdemme sitten aika tunnetun bändin levyn arvosteluun. Eli bändihän on Within Temptation. Ja Within Temptation on perustettu vuonna 1996 alankomaalainen metalliyhtiö. Yhtiö on ollut toiminnassa vuodesta 1996 asti. Uransa aikana Within Temptation on esiintynyt lukuisilla isolla metalli- ja rockfestivaaleilla. Ja tosiaan kyseisellä bändillä on aika monta levyä ja ei jätä ketään niin kuin siinä mielessä, etteikö tietäisi. Varsinkin mainstream, eli suurelle yleisöllähän tämä Within Temptation on varmasti tuttu hollantilainen symphonic metal bändi. Ja vokalisti Saron den Angel Adel ja kitaristi Robert Westerholt ovat tässä. Ja debyyttialbumihan oli Enter aikoinaan. Ja hyvin paljon on kyllä kyseinen bändi tehnyt levyjä. Onko tämä nyt peräti 8. levy, tämä Bleed Out. Ja näin. Tosiaan symfonisen metalliyhtyeen Within Temptation 8. studioalbumia ja se julkaistiin 20. lokakuuta 2023 ja se tuotti heidän pitkäaikainen tuottajansa Daniel Gibson yhdessä Magic Tiekin ja Within Temptation kanssa. Albumin ensimmäinen kerta, kun bändi päätti julkaista täyden levyn ilman suuren levyyhtiön tukea. Musiikillisesti levy sisältää elementtejä symfonisesta metallista, koottimetallista, metalcoresta ja djandista. Lyrillisesti yhtye lähestyy vapauteen liittyviä teemoja. He käsittelevät sellaisia aiheita kuin sota, sorto, naisten oikeudet, uskonto, kiusaaminen ja sisäiset taistelut. Levy on kyllä aika pitkä. Tässä on 7 biisiä. Enter You on ensimmäinen, sitten on The Perk, sitten Seed My Skin, sitten Don't Pray For Me, Wireless, Bleed Out, eli nimikkobiisi, ja sitten Ritual. Albumi sisältää 7 singleä ja kappaleen erilainen nauhoitus, ja julkaisumuoden vuoksi kaikkia singlejä ei alun perin ole käytetty. Itse levyn mainostamisen. Ensimmäistä 5 julkaistiin itsenäisesti ennen pitkän täysalbumin julkaisemista, 2 viimeistä sen jälkeen. Ensimmäinen single on Enter You, joka julkaistiin jo 8. toukokuuta 2020. Toinen on The Perks, julkaistiin 20. marraskuuta 2020. Ja virtuaalikonserttinsa The Aftermathin edistämäksi yhtye julkaisi kolmannen itsenäisen singlen Seed My Skin 25. heinäkuuta 2021, jossa esiintyy saksalainen metalcore-yhtye Anisokein. Ja neljäs Don't Pray For Me julkaistiin sitten 8. heinäkuuta 2022 ja Fearless oli 5. itsenäinen single ja se julkaistiin 18. toukokuuta 2023. Albumin virallisen julkistamisen myötä 6. single Bleed Out julkaistiin 18. elokuuta 2023. Ritual 7. julkaistiin 29. syyskuuta 2023 ja levy on livenä mainostakseen bändi on määrä lähteä Bleed Out kiertueelle vuoden 2024 aikana. Siinä vähän tietoa kyseisestä bändistä. Ja sitten levyyn. Hyvin, jos miettii, niin Within Temptation albumit on aika tuttujakin. Jollain tavalla Bleedin Outin julkaisun myötä Within Temptation todistaa, että he eivät ole tyytyväisiä klassisen rockin. Ja ne ovat moderneja ja merkityksellisiä nämä biisit. Ukrainan sodan alkamisesta lähtien Within Temptation on keskittynyt maailmanlaajuisten ongelmien ratkaisemiseen. Eli Bleed Out käsittelee aiheita, kuten Ukrainan sotaa ja Iranissa vapauden puolesta taistelevan naisten ahdinkoa ja naisen valinnan vapautta ympäröviä monimutkaisia asioita. Vaikka heidän lyrilliset teemat ovat kehittyneet, he eivät ole menettäneet kosketuskykyään luodakseen hämmästyttävän tehokkaita kappaleita. Kyllä, itse asiassa tästä tulee mieleen minulle ainakin Nightwish jostain kumman syystä.
ja Epica on toinen. No We Go to War aloittaa albumin eeppisellä, vähän semmoisen eurotyylisellä kosketin soittin soololla, massiivisella kuorolla. Ja se on täydellinen esimerkki siitä, että Within Debatin kyvystä luoda hymnisiä kappaleita. Bleed Outin puolestaan esittelee yhtyeen kykyä kuulostaa massiiviselta ja voimakkaalta, koukuttavilla ja sankarillisella raskaudella tunnelmalla. No Virelles on sitten taas esittely Sarah De Andelin hämmästyttävästä laulukyvystä. Siis tämä nainen osaa todellakin laulaa. Se on osoitus modernista metallista, joka on tehty oikein. Fourth Dying Four on klassiset elementit tuovat albumin ainutlaatuisen ulottuvuuden ja se toimii ihan ok. Ritual on sitten monimutkainen, mukaansa tempaiseva kappale, jossa De Andelin laulu kilpailee Lizzie Hallenin aistillisuuden kanssa. Junaidi Love yhdistää herkän värähtelevän rajuun semmoiseen luoden dynaamisen kontrastin musiikillisesti. The Burg on seuraa perässä, jo on poikkeuksellisen hyvin tehty biisi. Koskettimilla on merkittävä rooli sen biisin koostumuksessa. Don't Pray for Me hidastaa tempoa, mutta säilyttää koko albumilla ominaisuuden ja suuremmoisen Within Debationin soundin. Ja Within Debation ei ole kiinnostunut vähemmän ja enemmän filosofiasta, ja Bleed Out on esimerkki heidän maksimaalisesta lähestymistavasta. Seed My Skin sisältää sitten semmoisen Anis Sokei ja heidän yhteistyössä toimii loistavasti, eli tämä Anis Sokei on bändi, joka on yhdistetty tähän duetto, lisää albumin syvyyttä, ja tuloksena on hyvä yhdistelmä tätä heidän tyyliään ja tätä Anis Sokein tyyliä. Unbroken on osuvasti nimetty uhmakas lausunto, joka lisää albumin niin sanottua särmää. Entertain You saattaa herättää nimeltään ajatuksia jopa semmoista bändistä kuin Nirvana, mutta nyt vasta 2023 ja Within Debation yhdistää saumattomasti erilaisia tyylejä läpi albumin. Kappale on malliesimerkki modernista, oikein tehdystä metallista. Tämä on johdonmukaisuus kantaa läpi levyyn. On huomioarvoista niinkin, että kun pitkä on bändin ura, niin Within Debation on edelleen kuulostaa energiseltä ja tuoreelta. Bleed Out-albumi on pursuaa luovuutta, mukaansa tempavuutta ja sanotuksista ja voimakkaista sovituksista. Within Debation jatkaa rajojen rikkomista ja he olisivat voineet tehdä, sanonko, että massiivisen hyvää levy. Bleed Out ja arvosanani on tälle 1-5 tähteä, niin annan tälle kyseiselle Bleed Out-levylle, koska tässä on todellakin, no tämä on mainstreamia, mutta silti tämä Bleed Out on erittäin laadukkaasti tuotettu kokonaisuudessaan, miksaukset, bändi, laulaja, vierailijat ja siis temaattisesti, lyrillisesti erittäin hyvä levy, niin annan tälle arvosanan 4/5. Loistavaa symfonista metallia Hollannista. Suosittelen lämpimästi, jos olet kuunnellut ennen Within Debation levyjä, niin et tule pettymään tässäkään. Tässä on monenlaisia erilaisia tyyliä ja lyrillisesti teemat on erittäin mielenkiintoisia ja ajankohtaisia. Siinäpä se oli, eli Within Debation ja Bleed Out 4/5.